Mä en ole varmaan koskaan maininnut tästä täällä, mutta mulla on tällainen pienehkö Nintendo-pelien kokoelma. Mä en yleensä käytä noihin Retrompiin peleihin paljon rahaa, mutta tossa päälle viikko sitten mä törsäsin ja ostin vähän hintavamman Resident Evil 2 GameCube. Nyt mua sit kaduttaa. Niin mä syytän tästä heräteostoksesta Suomi Areenaa. Tämä tarina alkaa siitä, kun meidän piti reilu viikko sitten lähteä mun kollegan Gogin kanssa edustamaan kioskia Suomi Areenaan Poriin. Mikä tässä oli niinku se idis, että miksi me oltikaan menossa sinne? Suomi Areenaan, miksi me ollaan menossa sinne? No, koska se on todella niinku kaikkia kiinnostavaa. Siellä on politiikkaa, siellä on ihan kaikkea. Okay. Nuoria kiinnostaa. Nuoria kiinnostaa, okei. Okay. Tarkoitus oli haastatella muutamaa paikalla olevaa poliitikkoa ja tehdä siitä sitten striimiä. Gogia ei kuitenkaan ihan hirveästi kiinnosta politiikkaa ja kaiken kukkuraksi on kesälomalla, jonka se joutui keskeyttämään tämän reissun takia. Siispä mä vakuutin sille kolme asiaa. Siitä tulee helppoa. Kyllä se kiinnostaa myös meidän ikäisiä. Julkikset siellä ryyppää ja pitää afterwork-bileitä. Mikä sulla Suomi-areenaa vastaan? Miksi ketä kiinnostaisi se sisältö siellä? Miksi ihmiset menee katsoa jotain saatana väittelyitä? No jos sä oot kiinnostunut politiikasta. Lue uutiset! Me käynnistettiin kioskin auto 7:00 aamulla. Tää Suomi-areena järkätään tapahtumaan virallisen historian mukaan Porissa siksi, että sinne menee kesällä jo valmiiksi porukkaa niiden jatsfestareiden takia. Tässä voi suoraan jatkaa sinne Porin jatsiin. Se on vähän niin kuin, että sä hoidat vähän niin kuin työt alta pois ja sitten hupi. Se on se idea tässä, niin kuin, miksi tää pidetään täällä Porissa. No, eli tää on festari, jota sä kutsut työksi. Omasta mielestä varsin tylsä. Kun me saavuttiin näille tunneleille, niin tajuttiin, että ollaan ajettu noin puolen tunnin edestä väärään suuntaan kohti Turkua. Myöhemmin me huomattiin, että meiltä myös palo sulakkeet, mikä esti autoon kiinnitettävien kameroiden käyttämisen. Kelle ne sulakkeet oli? Täällä. Kun me sitten päästiin perille Poriin, noin kadut oli ihan tukossa ihmisiä ja kojuja, joiden välissä me jouduttiin pujottelemaan haastattelupaikalle. Hei, mä voin käydä vähän kikkailemaan tuossa, koska mä tiiin, että se on toi on problemi. Eiku, oota. Tässä on ihan hyvä olla. Kato, kun Yrjön katu on näin. Ei me blokata mitään. Lopulta me saatiin auton kamerat toimimaan ja ekaksi vieraaksi saapui vihreiden tuore kansanedustaja Bella Forsgren. Nyt on silleen, että musta tuntuu, että mun päivät on ollut täynnä lounaita. Kaikki pyytää lounaalle ja sitten mä mietin, että montako lounasta voi yhtenä päivänä syödä. No montaksi voi, montaksi on syönyt. Kyllä mä yhtenä päivänä syön 4, se oli liikaa. Tuleeko lobbarit tarjoamaan sulle siis niinku lounaita? Siis kyllähän sinä, mutta kyllä mä... Porissa oli kuitenkin niin kuuma, että meidän kamerat simahti kesken kaiken. Mä voin sanoa, että tää on niinku Yle Kioski in a nutshell. Tästä ekasta kohdasta olin siis ollut ihan väärässä ja toi Porin lähteminen alkoi tuntua virheeltä. Gogi oli sitä mieltä, ettei ketään kiinnosta tulla tänne kuuntelemaan politiikkaa. Kun me käveltiin Porin keskustassa, oli mun mielestä selvää, että se ei ollut ihan totta. Siellä oli oikeastaan enemmän porukkaa kuin mä olin olettanut. Järjestäjien mukaan siellä kävi 73 000 ihmistä. Hetken mä oikeasti luulin, että mä saisin Gogin innostumaan tästä. Sä oot jonkin verran käynyt varmaan Suomi-areenassa aikoinaan. Sä oot aika paljon pyörinyt näissä yrityshommissa, politiikkahommissa. Ei tätä ollut kymmeniä vuosia, eikö tää? On tän aika kauan ollut. 20 vuotta. Ei tää niin kauan ollut? On 40 vuotta. Ei, nyt mä haastan, nyt mä googlaan, milloin Suomi-areena on tehty. 2005. Niin, eli se on ollut... No mitä 15? Nopeasti alkoi kuitenkin tuntua siltä, ettei me ihan kuuluta joukkoon. Suurin osa noiden keskusteluiden seuraajista oli iäkkäämpää sakkia. Mä sit kysyin järjestäjiltä, että käykö täällä nuorempaa jengiä ollenkaan. Ne sanoi tehneensä viime vuonna kävijätutkimuksen, jonka mukaan puolet jengistä, joka tulee paikalle, on yli 45-vuotiaita ja puolet sitten alle sen. Alle 30-vuotiaita oli sellaiset 23%. On siis vähän epäselvä, olinko mä taas puhunut Gogille ihan palturia. Ehkä en. Joka tapauksessa se ei uskonut mua. Musta on aika monilla, niin kuin, jotka ei käy täällä seuraavan median kautta, niin musta siitä voi ehkä saada sen kuva, että on sellainen eliitin niin kuin hymistely tapahtuma, missä vaan kehutaan toisiaan ja ollaan hetken aikaa hirveän tärkeä. En mä usko. Tää on semmonen, tämähän on tapahtuma, missä ihmiset keskustelee keskenään ja
sä tapaat ihmisiä ja sä voit kuulla eri mielipiteitä. Ja en mä tiedä, mitä täällä on eliitin kanssa tekemistä, enkä mä tiedä, mitä täällä hymistellään. Kyllä kaikki pyrkii kertoa omia mielipiteitä. Joo. Nää on sun juttuja vaan taas. Ai mä keksin, että tässä päästään. Voi olla, että mä keksin. Me oltiin kuultu, että kun poliitikot ja muut silmää tekevät kerääntyy samaan paikkaan viikoksi, niin Porissa otetaan kuppia ja juhlitaan oikein kunnolla. Onks nähnyt ketään julkkiksia vielä? Katoin tossa peiliin. Ei mun tätä oikeet. Tämä oli mun viimeinen mahdollisuus todistaa Gogille, että tämä touhu voi olla kiinnostavaa. Joten me kysyttiin meidän vierailta, pitääkö huhut näistä bileistä paikkaansa. Onko täällä kovat afterpartit teillä poliitikoilla? Onhan, on, totta kai. Että kyllähän, ja kun tässä on kesä ja kaikilla on vähän niin kuin rennompi aikataulu, niin ihmiset istuu sitten iltaankin tuolla. Että kyllähän tuo kirjuri täynnä on niin kuin somerannasakkia sitten iltaisin. Niin, niin. Mutta onko sä kuullut mitään, että onko mitään törkeitä juhlia, missä tapahtuu mitään tosi outoa? Onko se kuullut tällaisia juttuja? Et oo kuullut mitään. Okay. Eikö täällä ole mukaan mitään afterparteja? Mä oon kuullut jotain afterparteja. Eikö täällä oikeasti mitään? Totta kai, aina ei ole ihmisiä paikalla, niin saattaa joku, joka menee afterparteja. Tuleeko yhtään otettua niin sanotusti kuppia? En oo juonut yhtään. Et oo yhtään juonut? Mutta onko nähnyt, että muut ottais? En mä kattele, mitä muut tekee. Niin. Okei, eli sä myönnät, että on afterparteja ja baareissa istutaan, mutta onko olemassa jotain törkeitä salabileitä jossain talossa? Niin kuin vakkari jatko, että aina demareilla on aina se ja se tai joku tällainen. Mä oon ilmeisesti liian et pihalla. Et sano heti, eli tässä vähän kierretään. Mä oon ihan varma, että on, mutta mä en vaan itse välttämättä osaa sanoa. Mä luulen, että yksi katso, se johtaa siitäkin, että täällähän ei ole hotellihuoneet läheskään tarpeeksi. Aivan. Niin aika monet sit vuokraa jonkun Airbnbistä vaikkapa kokonaisen omakotitalon. Trashaa sen. Niin, ja sitten, no tuskin, mutta sinne niin kun menee joku työporukka. Sitten mä oon juttunut, siellähän on erittäin helppo pitää sitten aftereita. Niin, että kyllä niitä riittää. Mutta onneksi, kun täällä on niin loistavat kelit nyt taas loppuviikosta, ettei tässä hirveästi tarvii niin sisätiloihin paeta. Mä luulen, että ainakin eilen tuolla kirjurilla istuu porukkaa melkein puoli kolmeen, milloin mäkin sieltä vasta lähdin. Aivan. Vaikka meille kainosti myönnettiin, että ehkä jotain tapahtuu, niin aika laimeaksi tääkin nyt jäi. Iltapäivällä meidän lähetys loppui, duunit oli hoidettu, oli aika pakata kamat ja lähteä kotiin. Mut kerrataan vielä, kun päivä alkoi olla pulkassa, niin me oltiin ajettu harhaan. Meidän sulakkeet oli palanut, lähetyksen tekniikka pettänyt, Gogi oli edelleen sitä mieltä, ettei tänne kannata tulla. Ja oppikaan tästä, mä en ensi vuonna halua tänne. Tää ei oo niin siistiä. Mun mielestä toi tapahtuma on edelleen ihan järkevä, siellä käy porukkaa ja vieraat tuntuu tykkäävän siitä. Mut mulla oli sellainen fiilis, että mä olin epäonnistunut ja tää kaikki otti mua päähän. Mulla oli kuuma ja nälkä, joten mä olin tosi heikossa mielentilassa, kun mä löysin tämän paikallisen pelikaupan. Ja siksi mä ostin Resident Evil 2. Ootsä koskaan haistanut eduskuntatalon käytävillä marihuanaa? En oo kyllä. Ette varmaan siis työajalla. Mitä sä muuttaisit itessäs? Joku, siis pinnallinen joku sellainen, mitä sä haluisit? Mulla on aika paljon kuin karvoi selässä jostain syystä. Se oli niin kuin joku sanoi, että on tehty tutkimus, että jos 15-vuotiaista saisi äänestää, niin äänestäisi mut presidentti. Mut 15-vuotiaat saa äänestää seuraavaksi presidentti. Tää alkaa niinku aukeamaan tää homma. Tää oli vitsi. Kompelit.